Tämä täytyy olla sen verran pitkä kiinnitys tänne, että kun se irrotetaan vasta sen jälkeen, kun pikari on täysin valmis ja täytyy olla aivan värinätön loppuun saakka, niin sen tähden ei otetakaan lyhyellä kiinnityksellä, vaan pitkällä kiinnityksellä. Silloin kun se on tarpeeksi ohkainen tämä, niin sinnehän mennään enää neidon kynnellä. Pienillä viiloilla otetaan hyvin ohut lastu kerrallaan.
ettei se missään nimessä pääse tärisemään tämä. Ja sinne me voidaan mennä tähän keskikohtaan saakka, jolloin se rupeaa kaartumaan tuonne pohjaan päin. Niin sieltä neidon kynnellä on jo vähän vaikeaa pitää kontrollia sillä. Niin otetaan vaan tähän puoleen välin saakka, niin pienen pienillä viiloilla otetaan pois niin, ettei se missään tapauksessa pääse värisemään tämä aihio. Ohemmaksi tämä ei oikeastaan voi viedä, koska silloin se menee paperin ohueksi toi suu ja silloin se on ihan menee muoto pois. Mutta tämmöisenä se on, ehkä hiukan vielä voi ottaa, mutta ei paljon. Hionnan tarkoitus ei ole puun poisto, vaan eri suuntiin pyörivästä valmiista tuotteista otetaan niin sanottu karvat pois. Ja se, että siihen myöhemminkään ei nouse, pintakäsittelyn jälkeenkään nouse puun kuituja pystyyn. Se on hyvin tärkeää siinä mielessä, että missään nimessä ei ole puun poistosta kysymys, vaan nimenomaan tämän pinnan parvaisuuden, mikroskooppisen parvaisuuden poisto.
tylsä tää talppa.